Kiitos. Istu toki. Kaunis pati. Se on käsityötä. Hieno. Oletko muuten koskaan miettinyt, miten monimutkaista elämää on? En. Olisiko pitänyt? No ei. Mistä se niin yhtäkkiä tuli mieleen? No, tiedätkö, silloin kun me tutustuttiin, niin musta tuntui, että tämä ystävyys tulisi kestämään. Silmistäs rakkauden näen, roihua täyttäni se mun pään. Sieluni asti liekit näin lyö, kun sinut näen päätyy. Aatokset karkaa luoksesi, tekisin kaiken sun vuoksesi. Kohtalo yhteen meidät näin toi. Häitämme vain, kellot soi. Suudelma rakkauden saa. Sielumme yhteen näin kietoutumaan. Sytytit liekin sydämeni. Loistakoon se ikuisesti. Viimeisin kerran minä kysyn sinulta, kuinka paljon teillä on joukkoja ja mistä hyökkäys tulee? Ovat tykistön tukemana! Liikutaan tuonne tankille minun merkistä! Tänne. Nyt. Matti, herää Matti. Näin äsken menin. Hän sanoi, että hän saa nukahtaa. Sinä näet. Ei, ihan varmasti näin hän. Ai, tällaisen nukkua vai? Se. Voisitko käydä katsomassa, että kaikki on varmasti hyvin? Minäpä käyn. Älä palaa! Olemme kokoontuneet tänne kunnioittamaan Antti Tuohan muistoa ja surmaa hänen poismenoaan. Kun ilta jo saapuu ja yö kohta saa ja on vihdoin levolle aikaa. Kun voi kaiken kiireen jättää ja hiljaisuutta minä luoksesi tulen lepäämään ja voimaa sinulta pyydän, että huomenna tulee.
luoksesi levolle